Tullaan kehossa ylöspäin, laittakaa kädet näin. Otas, täällä mulla on tuoli, joo. No niin, kädet näin ja sitten pikkusen takanojaa varovasti ja laittakaa jalat eteenpäin ja kyhnyttäkää omia nilkkoja yhteen näin. Peukut ylös vielä näin. Eikö se ole kiva? Joo. Mutta esiintyvällä taiteilijalla, puhujalla varmaan ei tämä olisi välttämättä kivaa, jos ei olisi tämmöinen demonstraatio kyseessä. Toisaalta muistatte sen kokonaisuuden ihmisen viestinnän osalta. Se ei välttämättä tämä tarkoita, että en ole kiinnostunut ja en välitä ja kyllä on nämä jutut kuultu monta kertaa. Toinen voi olla mukava olla näin. Mutta jos tämmöinen sulkeutuminen tai poispäin, kallistuminen poispäin, askelkin esimerkiksi toistuu, kun te ehdotatte tai kysytte tai puhutte jostain aiheesta, niin silloin tietysti voi tulla tämmöinen ajatus, että hetkinen, onko tämä asia, mistä nyt puhuin, niin jotenkin semmoinen, että siitä ei tykätä.